Tervetuloa hotelliin Scandic Airport tänne Helsinki-Vantaan lentokentälle. Tämä on ihan mielettömän hyvällä sijainnilla oleva hotelli ihan tässä terminaalien vieressä. Tässä pääsee kätevästi suoraan lentokentälle ilman, että tarvii mitään autoja välissä. Ja me ollaan meidän esteettömässä huoneessa 307. Täällä on esteettömiä huoneita, kaikki on 8 ja tämä on yksi niistä. Mukavasti on tilaa täällä huoneen tai ikkunan edessä. Löytyy tämmöinen tyylikäs lipasto. Sitten on sähkösäätöiset sängyt, 2 kappaletta. Ja sitten täällä myöskin pöytä, josta saa tuolin siirrettyä sivuun. Ja sitten tuo suosikkini, eli tasomatkalaudulle. Tää on tosi harmoninen ja jotenkin ihanan. Täällä on tosi kiva tunnelma tässä hotellissa kaikkiaan ja myöskin täällä huoneessa. Tässä huoneessa on myöskin väliovi sitten viereiseen huoneeseen, jos tarvitsisi 2 huonetta väliovella, niin sekin onnistuisi. Täällä tyylikäs peili ja sitten kivasti tämmönen hyllykkö tässä hyvällä korkeudella. Sitten täältä mennään kylpyhuoneeseen. Tuommoinen pikkuruinen kynnys tuossa on, mikä voi olla vähän haastava joillekin. Mutta täältä tänne. Täällä on suihkuseinät, jotka me nyt taitettiin tonne sisään, että tuli vähän lisää tilaa. Ne oli tässä tämmöisenä niin kuin suihkukuutiona, kun ne ovet oli kiinni. Pönttö täällä ja toisella puolella, valitettavasti vaan toisella puolella, tukikaide. Ja sitten täällä myöskin lavuaari tässä kätevästi ja pidee suihku siinä heti pöntön vieressä. Oikein kätevä. Täällä on hyvä aloitella matkatunnelmaa.